Lämpimästi tervetuloa Kristiinan kaupungin lukion kevätjuhlaan. Minä olen Ella Komsi. Ja minä olen Jesse Pihlaja. Me juonnemme tänään tämän kevätjuhlan. On taas tullut aika, kun lukuvuosi päättyy. Ylioppilaat saavat ylioppilaslakkinsa ja todistuksensa. Sitten me kaikki saamme siirtyä ansaitulle kesälomalle. Pääsemme tänään juhlassa seuraamaan upeita musiikkiesityksiä, kuulemaan hyviä puheita ja todistamaan, kuinka uudet ylioppilaat saavat painaa päihinsä valkolakit. Aloitamme ohjelman puheella ja musiikilla. Ensin Emilia Välimäki tulee kertomaan ylioppilaille sekä lukiomme muille nuorille ohjeita maailman merille. Sen jälkeen Patricia Saaristo esittää yhdessä Teija Mikkonen Högströmin kanssa kappaleen A Dream is a Wish Your Heart Makes. Olkaat siis hyvät. Hyvät ylioppilaat ja juhlavieraat. Nuoruus on seikkailusuunnaton. Kokeile vain, hämmästy vain, sä maailmaa. Laulaa Katri Helena tunnetussa kappaleessaan. Tänään ylioppilaat ovat päättämässä yhtä osaa seikkailustaan. 3 vuotta kestänyt lukiomatka on päättämässä juhlallisesti. Haluankin tässä puheessani katsoa jonkin verran taaksepäin, mutta ennen kaikkea antaa ylioppilaille ja muillekin lukiomme nuorille neuvoja tulevaisuuteen, kun alatte kaikki tutustua lisää maailmaan. Hyvät ylioppilaat, olen saanut olla opettajani 2 vuotta. Ja iso osa muista opettajista on tuntenut teidät jo vuosia. Olemme saaneet huomata, että olette joukko täynnä erilaisia taitoja. Teissä on taitoa sanoittaa tunteita, kunnianhimoa pärjätä valitulla tiellä, kykyä hoitaa vaikeitakin asioita ja ilmaista itseänne taiteen avulla. Ryhmässänne on myös huumorintajua, josta minä ja monet muut ovat päässeet nauttimaan. Jokainen teistä on tuonut oman osansa lukiomme arkeen. Elämään eväitä te kaikki saatte niin kotoa, ystäviltä kuin opettajiltakin. Luulen tässä vaiheessa olevan hyvä sanoa, että meitä opettajia, ainakin joskus, on kannattanut ja kannattaa kuunnella. Minä olen puhunut äidinkielen oppitunneilla teille loputtomasti esimerkiksi tekstin perustiedoista, analyyseistä ja omaäänisyydestä, joista ette selkeästi näin päättäjäs päivänäkään pääse vielä eroon. Näitä monia lukiossa oppimianne käsitteitä ja taitoja tulette tulevaisuudessa tarvitsemaan, joten älkää unohtako niitä. Olette vuosien varrella saaneet koulussa oppia eri oppiaineista, mutta olette myös kasvaneet ihmisinä ja kehittyneet keskustelijoina sekä ajattelijoina. Esimerkiksi perustelutaitojen kehitystä on omassa oppiaineessani ollut hienoa seurata näinä vuosina. Olemme opettajina siis antaneet teille ohjeet ja raamit, joiden avulla toimia. Olemme myös yrittäneet kannatella teitä epäonnistumisen hetkinä sekä puskea teitä eteenpäin, jotta pääsisitte tavoitteisiinne. Olette joutuneet jo nyt elämänne aikana kokemaan ja näkemään monta pelottavaakin asiaa, mutta olette selvinneet niistä. Me opettajat olemme yrittäneet tukea ymmärtämään maailmaa, vaikka sen epäreiluutta on välillä meidänkin ollut vaikea käsittää. Lukiossa olette saaneet tietoja ja taitoja sekä mahdollisuuden kokeilla ja hämmästyä maailmasta. Te, hyvät ylioppilaat, kuitenkin olette lopulta jokainen tehneet itse työn päästäksenne tähän pisteeseen. Ylioppilaaksi valmistuminen vaatii valtavan määrän opiskelua ja päämäärätietoisuutta. Olette tähän saakka saaneet viettää nuoruuden seikkailuja ne turvallisesti lukiomme seinien sisäpuolella. Tämän päivän jälkeen seikkailunne jatkuvat jossain muualla. Tulevaisuus saattaa teistä samaan aikaan tuntua innostavalta ja pelottavalta. Muistan itse tuon tunteen, kun yhtäkkiä monien vuosien uurastus oli ohi.
On täysin hyväksyttävää tuntea esimerkiksi riemua, kaipuuta tai epävarmuutta. Haluan kuitenkin sanoa teille, menkää rohkeasti eteenpäin, mutta älkää unohtako menneitä vuosia. Eläkää tulevaisuudessa tunteella ja ottakaa kaikki tuleva vastaan avoimin mielin. Helsingin Sanomien kolumnissa psykoterapeutti Maaret Kalliokin on todennut hienosti sanoessaan, että rohkeus ei ole pelottomuutta, vaan sitä, että uskaltaa toimia pelon kanssa. Älkää siis pelätkö epäonnistumisia, sillä ne kuuluvat nuoruuteen ja elämään ylipäätään. On täysin hyväksyttävää etsiä itseään ja omaa paikkaansa, eikä kaiken tarvitse aina onnistua heti. Polulta voi harhaantua ja löytää lopulta takaisin. Eikä elämässä tarvitse pärjätä yksin. Teillä on jo ympärillänne paljon ihmisiä, jotka auttavat teitä matkallanne. Lisäksi, kun katsotte nyt viereenne, on siinä useita henkilöitä, jotka ovat olleet tukemassa tähän asti ja jotka tekevät niin jatkossakin. Kun te kaikki lähdet tänään juhlasta, iloitkaa alkavasta kesästä ja tulevaisuuden avoimuudesta. Muistakaa, ettei teidän tarvitse vieläkään tietää vastausta kaikkiin kysymyksiin, vaan ne selviävät ajan kanssa, sillä ihminen ei koskaan tule valmiiksi. Me kaikki olemme jollain tavalla keskeneräisiä, mutta valmiita oppimaan, kokemaan ja tuntemaan. Olkaa siis jatkossakin omia ihania itseänne ja vaalikaa upeita taitojanne. Arvostakaa itseänne ja tekemäänne työtä. Lopuksi lainaan 97-vuotiaan Jutta Zilliaakuksen sanoja. Maailmaan kannattaa suhtautua uteliaasti. Silloin elämästä tulee sisältörikas, runsas ja kiva. Toivotan kaikille juhlaan osallistuville hyvää kesää ja teille ylioppilaat haluan toivottaa kaikkia hyvää elämää. Kiitokset esiintyjille.
Seuraavaksi kuulemme rehtori Hanna Pylväläisen tervehdyssanat sekä stipendien luvun. Tämän jälkeen Sini Rajalehto tulee esittämään meille pianolla Maurice Ravelin kappaleen. Hyvät Kristiinankaupungin lukion ylioppilaskokelaat sekä vanhemmat, opettajat, lukiomme ykköset ja kakkoset ja riemuylioppilaat. On juhlan aika. Olemme yhdessä juhlistamassa tulevia ylioppilaita, päättämässä tätä lukuvuotta ja aloittamassa kesälomaa. Tänään juhlimme 21 Kristiinankaupungin lukion uutta ylioppilasta. Ylioppilaskirjoitusten tulokset saapuivat vain muutamia viikkoja sitten. Tulosten saapumisesta itse juhlaan on kovin lyhyt aika. Tämä päivä edustaakin monen vuoden ahkeran työn ja omistautumisen tulosta. Siitä teistä jokainen voi kiittää itseään. Olette paneutuneet opintoihinne ja kulkeneet läpi haastavien kokeiden ja kurssien. Tänään teidän työnne palkitaan ja voitte ylpeinä kutsua itseänne ylioppilaaksi. Kiitokset kuuluvat myös monille muille, äideille, isille, perheenjäsenille, sukulaisille, tuttaville, ystäville ja kavereille. Kiitokset kuuluvat myös Kristiinankaupungin lukion opettajakunnalle ja sen koko henkilökunnalle. Lukion lukuvuosi on ollut vaiherikas, johon on kuulunut aikataulullisia yllätyksiä, muutoksen tuulia, mahdollisuuksia ja uusia raikkaita ideoita. Siinä samalla te ykkösluokkalaiset olette kasvaneet lukiolaiseksi, kakkoset olette kasvaneet itsenne mukana vastuuntuntoisemmiksi ja te tulevat ylioppilaat olette kasvaneet katsomaan elämänne suuntaa ja tulevaisuutta avoimin mielin, kypsästi ja vastuuta kantaen. Koulutuksen palvelualueen teeman mukaisesti olemme vahvistaneet kaupungin lukioiden yhteistyötä. Tuloksena voidaan nähdä muun muassa syyslukukaudella tehty lukioiden yhteinen matka Tallinnaan. Lukioiden yhteisistä projekteista merkittävimpinä voidaan pitää jo perinteeksi muodostunutta työelämäyhteistyötä alueen yritysten kanssa, jossa molempien lukioiden opiskelijat tutustuivat yhdessä kaupungin yrityksiin. Muun muassa näitä lukion lukuvuoden tapahtumia voi käydä muistelemassa ja katsomassa lukiomme kotisivuilta. Lukion toimintakulttuuri elää rakentaen uutta ja vaalien säilytettävää. Tätä työtä tehdään yhdessä opiskelijoiden kanssa. Kaksikielisen yhteistyön lisäksi kielet ja kulttuuri kohtaavat koulussa päivittäin. Meillä on opiskelijoita monista kulttuuritaustoista ja tulevina vuosina on nähtävissä kansainvälisten opiskelijoiden lisääntyminen. Opiskelijakunnan hallitukselle kuuluu kiitos yhteishengen ylläpitämisestä sekä taksverkkipäivän tuoton lahjoituksesta. Lukion opiskelijoiden joukossa on monia lahjakkaita muusikoita, joiden upeista esityksistä saamme tässäkin juhlassa kuulla. Tässä yhteydessä haluan kiittää myös teitä, sillä teette juhlastamme ikimuistoisen. Kevään 2023 Kristiinankaupungin ylioppilaskirjoitusten tulokset olivat kauttaaltaan hyviä. On tärkeintä, että te tulevat ylioppilaat olette itse tyytyväisiä tuloksiinne, sillä näiden tulosten myötä teidän on hyvä jatkaa ja pyrkiä eteenpäin kohti jatko-opintoja ja työelämää. Ylioppilaaksi valmistuminen ei ole pelkästään akateeminen saavutus, vaan se symboloi myös kasvamista, kehittymistä ja kypsyyttä. Olette oppineet uusia taitoja, laajentaneet näkökulmianne ja rakentaneet perustan tulevaisuudelle. Tämä on vasta alkua matkallanne kohti uusia haasteita ja mahdollisuuksia. Lukiovuodet ovat kasvattaneet teitä jokaista kohti hyvää elämää, jossa osaatte ottaa vastaan pettymyksiä ja vastoinkäymisiä sekä erityisesti toipua niistä. On tärkeää tukea toista, iloita yhdessä, välittää
ja arvostaa toista. Nyt tänään tässä erityisesti iloitsen kanssanne tulevat ylioppilaat. Tuossa pöydällä edessämme on ylioppilastutkintoja erinomaisin arvosanoin. Ne kertovat siitä, kuinka paljon olette tehneet työtä eri oppiaineissa kurssi kurssilta koko lukion ajan. Saamanne arvosanat ovat niitä viittoja, jotka ohjaavat teitä suuntaamaan katseenne seuraavaa koulutusta, ammattia ja tulevaisuutta kohti. Ylioppilastutkintotodistus on arvokas omaisuus, mitä sinulla nyt on, mutta siinä ei ole kaikki. Elämässä arvokkainta on kyky arvostaa itseä, kuunnella ja tukea muita ja asettua toisen asemaan. Sen eteen kannattaa tehdä töitä koko elämän ajan. Toivon teille rohkeutta kulkea tässä asiassa eteenpäin. Toivon teille avoimuutta hyväksyä elämän varrella eteen ne tulevat asiat. Uskallusta tähdätä korkealle ja katsoa joskus väärältä tuntuva reitti. Uuden edessä ottakaa vastaan apua ja viisautta. Voitte oppia paljon niiltä, jotka kulkevat vierellänne ja jotka ovat kulkeneet edeltänne. Tähdätkää aina korkeammalle, kuin luulette pääsevänne. Luottakaa kykyihinne, sillä teillä on taitoja, intohimoa ja päättäväisyyttä. Ja niiden avulla saavutatte lopulta haluamanne. Tommy Tabermanin sanoin, tee sitä, mihin uskot. Usko siihen, mitä teet. Tee niin kuin parhaaksi näet. Älä usko, mitä muut sanovat. Sano, mitä itse ajattelet. Ajattele itse. Epäröinnin kynnyksellä kysy, kuinka paljon rohkeutta uskalla tänään jättää käyttämättä. Toivotan teille onnea ja menestystä. Lämpimät onnittelut myös kotiväelle ja ikimuistoista juhlapäivää teille kaikille. Seuraavaksi luen stipendien lahjoittajat ja saajat, jonka jälkeen voimme taputtaa kaikille yhteisesti. Erilaiset yhteisöt, säätiöt ja rahastot haluavat muistaa opiskeluissa ansioituneita tai muissa toimissa opintojen yhteydessä menestyneitä opiskelijoita. Kristiinankaupungin säästöpankkisäätiö, Jutta Uuro, Venla Honkanen, Sini Rajalehto. Lyyli Henrikssonin muistorahasto, Jutta Uuro, Harri Ojantola. Lions Club, Kristiinankaupunki, Oona-Milla Nordström, Miranda Rantala. Lions Club, Kaskinen, Tanja Rohula, Siiri Keskikorhonen. Lions Club Lappväärtti, Ella Hautaviita, Matias Anttila. Lions Club Isojoki, Alisa Kunnaspuro. Kristina Zonta Club, Alisa Kunnaspuro. Lady Lions, Kristiinan kaupunki, Oona-Milla Nordström. Team Emma-stipendi opiskelijalle, joka omalla toiminnallaan on edistänyt opiskelijoiden hyvinvointia, Hilde Malinen. Ilpo Kaukoranta ja Juhani Riski kiertopalkinto ja paras urheilijastipendi, Hilma Hakamäki. Pop-pankin reilu koulutoveri, Aura Koivuluoma. Syd-Österbottens IHL 473, hyvä kaveristipendi, Tanja Rohula, Niol Pallavala. Päätoimittaja Jorma ja Maire Kiuasperän muistorahaston stipendi hyvälle ainekirjoittajalle ykkösvuosikurssilta, Johanna Forsman. Pohjolan Nuorten Kristiinan kaupungin kirjapalkinto ja stipendi, Sini Rajalehto. Sverige Kontakt i Finland kirjapalkinto ruotsin kielestä kunnostautuneelle abiturientille, Oona-Milla Nordström. Opinnoissaan erinomaisesti edistynyt toisen vuosikurssin opiskelija
Inka Kiuasperä. Opinnoissaan erinomaisesti edistynyt ensimmäisen vuosikurssin opiskelija Aura Koivuluoma. Äidinkielen ja kirjallisuuden kirjalahja kirjoituksissa hyvin menestyneelle Jutta Uuro. Ranskan kielen kirjalahja menestyksekkäästä ranskan kielen opiskelusta Jutta Uuro. Saksan kielen opettajat haluavat muistaa stipendillä kiinnostuksesta saksan kieltä ja kulttuuria kohtaan Tanja Rohula, Sini Rajalehto. Onnittelen stipendien saajia koko opettajakunnan puolesta ja toivon stipendien antavan tarvittavaa kannustusta omien tavoitteiden saavuttamiseen. Kiitän myös kaikkia lahjoittajia koulun ja opiskelijoiden saamasta tuesta. Thank you.
onnittelut stipendien ja palkintojen saajille sekä kiitos kauniista musiikkiesityksistä. Nyt on koittanut se aika, jota varsinkin ylioppilaat ovat odottaneet, eli ylioppilastodistusten jako ja ylioppilaaksi julistaminen. Tämän tulevat tekemään rehtori Hanna Pylväläinen ja R20-ryhmänohjaaja Tero Westerbakka. Tänä keväänä Kristiinankaupungin lukiossa ylioppilastutkintonsa sai valmiiksi 21 opiskelijaa. Lukiolain mukaisesti lukiokoulutuksen tarkoituksena on antaa opiskelijoille valmiudet aloittaa opiskelut yliopistossa, ammattikorkeakoulussa ja lukion oppimäärään perustuvassa ammattikoulutuksessa. Lukiokoulutuksen tavoitteeksi määritellään opiskelijoiden kasvamisen tukeminen hyviksi, tasapainoisiksi ja sivistyneiksi ihmisiksi ja yhteiskunnan jäseniksi sekä antaa opiskelijoille jatko-opintojen, työelämän, harrastusten sekä persoonallisuuden monipuolisen kehittämisen kannalta tarpeellisia tietoja ja taitoja. Lisäksi koulutuksen tulee tukea opiskelijoiden edellytyksiä elinikäiseen oppimiseen ja itsensä kehittämisen elämänsä aikana. Te olette suorittaneet voimassa olevan lukiolain ja asetuksen mukaisen lukion oppimäärän ja saatte siitä lukion päättötodistuksen. Te olette myöskin suorittaneet voimassa olevan ylioppilastutkintoasetuksen mukaisen ylioppilastutkinnon ja saatte suorituksestanne ylioppilastutkintotodistuksen. Ylioppilastutkintotodistuksessa lukee: ylioppilas on suorittanut ylioppilastutkinnon 3.6.2023 suomen kielellä. Tutkinnon suorittaminen tuottaa yleisen jatko-opintokelpoisuuden korkeakouluihin. Tutkinto sijoittui tasolle 4 kansallisessa tutkintojen ja muiden osaamiskokonaisuuksien viitekehyksessä sekä eurooppalaisessa tutkintojen viitekehyksessä. Kokeista annettavat arvosanat ja niitä vastaavat pistemäärät ovat laudatur, eximia cum laude approbatur, magna cum laude approbatur, cum laude approbatur, lubenter approbatur, approbatur ja improbatur. Jos kokeita on uusittu ennen kuin todistus on päivätty, merkitään todistukseen annetuista arvosanoista parempi. Jos parasta suoritusta ei voida arvosanan perusteella todeta, merkitään todistuksen uusin suoritus. Helsingissä 3.6.2023 Jari Lavonen, ylioppilastutkintolautakunnan puheenjohtaja. Ensimmäisenä todistuksen saa Anttila Matias. Haaro Luka. Hautaviita Ella. Honkanen Venla.
Korpi Janne. Kunnaspuro Aliisa. Luoto Mitja. Malinen Hilde. Mannila Oona. Mäkelä Joona. Nordman Jonna. Nordström Oona Villa. Nurminen Linus. Ojantola Harri.
Pallavala Niol. Rajalehto Sini. Rantala Miranda. Rohula Tanja. Smigelskas Liudas. Puuro Jutta. Laverek Wilhelm. Ja seuraavaksi on sitten ylioppilaaksi julistaminen ja pyydänkin teitä nousemaan ylös.
Koska te olette suorittaneet hyväksytysti lukion oppimäärän sekä ylioppilastutkintoasetuksen edellyttämän ylioppilastutkinnon, julistan ylioppilastutkintolautakunnan minulle Suomen valtuuksin teidät ylioppilaaksi. Tästä merkkinä voitte painaa valkolakin päähänne. Onneksi olkoon ylioppilaille. Ylioppilaille toivotan paljon onnea ja menestystä sekä ahkeria ja innostavia opiskeluvuosia eteenpäin ja viisaita valintoja elämän tielle. Onnittelut ylioppilaille. Seuraavaksi kuulemme ylioppilaan puheen, jonka tulee pitämään Aliisa Kunnaspuro. Sitten Mitja Luoto ja Sini Rajalehto esittävät yhdessä Teija Mikkonen Högströmin kanssa Ylioppilas Suomesta -kappaleen. Olkaa hyvät. Arvoisat ylioppilaat ja juhlaväki. Me kaikki olemme saapuneet tänne tänä päivänä eri syistä johtuen, mutta uskaltaisin väittää, että meillä jokaisella on tänään syytä juhlaan. Tänä päivänä lukiolaiset sekä lukion henkilökunta saavat päättää menneen kouluvuoden siirtyä odotetulle ja ansaitulle kesälomalle. Tänä päivänä meidän ylioppilaiden läheiset saavat juhlistaa meidän saavutustamme ja uuden elämänvaiheen alkua kanssamme. Tänä kyseisenä päivänä me ylioppilaat saamme vihdoin julistaa 13 vuoden oppivelvollisuuden päätepistettä ja sen mukana tulleita mahdollisuuksia, ylä- ja alamäkiä, kokemuksia ja muistoja. Kun kirjoitin tätä puhetta, edessäni oli tänään päähäni asettama ylioppilaslakki omassa laatikossaan. Kyseisen laatikon sivussa luki Aito Fredriksson ylioppilaslakki tulevaisuuden tekijöille. Tämä ei ollut maksettu mainos, vaan lause, joka sai minut ajattelemaan mennyttä lukiotaivaltamme. Meidän ryhmämme koko ja sen ohjaaja on vaihdellut näiden 3 vuoden aikana, mutta aina ryhmämme on koostunut monesta eri persoonasta sekä heidän ajattelutavoistaan ja mielipiteistään. Tästä johtuen luokkamme yhteistaival ei ole aina ollut mutkatonta. Yhteisesti järjestämämme tapahtumat, kuten vanhentanssit, ovat haastaneet dynamiikkaamme, mutta aina olemme päätyneet lopputulokseen, joka on ollut kaikille mieluisa, ja olemme voineet luoda näistä tapahtumista hauskoja muistoja. Erilaisuutemme on ollut meidän ryhmämme rikkautta, ja se on kasvattanut meitä jokaista ihmisenä ja juurikin tulevaisuuden tekijänä. Aloitimme lukion 2020 syksyllä. Suurimmalle osalle meidän luokastamme lukion aloittaminen tarkoitti käytännössä pääsääntöisesti toiseen rakennukseen siirtymistä. Itselle Kristiinan kaupungin lukio oli ihan vieras maailma, jossa oman lukiotaipaleen aloittaminen oli samaan aikaan jännittävää ja pelottavaa. Kuitenkin päivä päivältä pikkuhiljaa lukiomme alkoi tuntumaan tutulta ja turvalliselta. Melkein 3 vuotta se on ollut osana päivittäistä rutiiniamme ja ajatus siitä, että se on jäämässä nyt taaksemme, tuntuu oudolta. Tulevaisuus ja ajatukset siitä tuntuvat nyt samalta kuin lukion aloittaminen 3 vuotta sitten. Se on jotenkin tuntematonta, innostavaa ja edelleen se on myös tavallaan pelottavaa. Meitä lakin saaneita ylioppilaita on tänään 21 ja jokaisella lakin saaneella on omanlainen lukiokokemus. Joillekin meistä lukio on voinut olla rankka ja vaikea. Joillekin lukio on ollut vain 3 vuoden hengähdysetappi. Joillekin lukio on ollut 3 vuotta vaivatonta hauskanpitoa tai sitten sekoitus näitä kaikkea 3. Millainen kokemus tahansa, me kaikki voimme varmasti tänään ilolla ja ylpeydellä kantaa tätä lakkia. Sillä tämä lakki ja sen tuoma titteli on tulosta luetuista ja lukemattomista sanakokeista, kymmenistä ellei sadoista kirjoitetuista esseistä, joiden palautus on joskus ehkä hieman mennyt deadlinein yli,
laskituista yhtälöistä ja ei-laskituista yhtälöistä, myöhään valvotuista öistä ja aikaisista aamuista. Nämä päässämme komeilevat palkalakit ovat myös merkki ainakin viidestä hyväksytystä ylioppilastutkintolautakunnan laatimasta kokeesta. Jokainen meistä siis voi vähintäänkin taputtaa itseään edes kellan olalle. Se on ansaittu. Kun alan pyörittelemään näitä 3 vuotta mielessäni, en voi välttyä ajatukselta, että mitä tulen muistamaan lukiostamme. Ensimmäinen vastaus tähän kysymykseen tulee olemaan portaat. Meidän lukiomme portaat tuli kuljettua muutaman kerran 3 vuoden aikana, ja tämä hetki tuntuu tavallaan siltä, kuin me olisimme niiden portaiden viimeisellä askelmalla. Niitä portaita emme luultavasti tule ainakaan ihan heti kulkemaan, vaan jokaisella meillä on ihan jokin oma suunta tästä hetkestä eteenpäin. Tulen muistamaan myös niiden portaiden muut kuluttajat, eli opettajat. Meidän pienessä lukiossamme jokainen opettaja erottuu joukosta omalla persoonallaan. Haluan siis kiittää joka ikistä opettajaa, joka on kantanut kortensa kekoon, jotta meistä tulisi kunnon kansalaisia. Olette ottaneet meidän jokaisen hienosti yksilönä vastaan sekä tukeneet ja ymmärtäneet meitä koulunkäynnissämme. Erityisesti haluaisin kiittää muutamaa opettajaa. Kiitos historian ja yhteiskuntaopin opettajallemme Mikolle, sillä sinun tunneillasi vallitsi aina rento ja hauska tunnelma, mikä tuntui kuin tauolta muiden oppiaineiden keskellä. Kiitos äidinkielen opettajallemme Emilialle, joka puski meitä omaan parhaaseemme ja oli aina valmis auttamaan pyydettäessä. Kiitos meidän Hanna Opolle, joka jaksoi aina auttaa, tsempata ja tukea tulevaisuuden ja nykyhetken askarruttavissa asioissa. Kiitos ryhmäänohjaajallemme Terolle, joka otti meidät ensimmäiseksi ohjattavaksi ryhmäkseen. Nämä 2 vuotta ovat olleet uuden oppimista meille kaikille, siis kiitos siitä. Iso kiitos myös joka ikiselle koulun henkilökunnan jäsenelle, jotka ovat hoitaneet muita tehtäviä koulumme hyväksi. Viimeisenä, mutta ei vähimmäisenä, kiitos meidän rehtorillemme Hannalle, joka hallinnoi tätä pakettia, jota me kouluksi kutsumme. Lopuksi haluaisin vielä sanoa 2 sanaa luokkatovereilleni. Vaikka matkalla on ollut välillä mäkiä, tunnen silti aitoa iloa siitä, että jokainen meistä saa juhlia tänään valmistumistaan lakkipäässä. Ja vaikka me tänään olemmekin valmiita, niin meidän ja meidän suunnitelmien ei tarvitse olla. Mihin suuntaan ikinä lähdemmekään, on meillä lupa yrittää, onnistua, epäonnistua ja yrittää uudelleen. Jos päämäärien saavuttaminen olisi helppoa, ihmiset jäisivät monta kokemusta ja opetusta köyhemmäksi. Luodaan omaa suuntamme siis rohkeasti ja nautitaan matkasta. Tänään tärkein tehtävämme on kuitenkin nauttia ja pitää lakki tallessa. Kiitos 3 vuodesta. Ehkä pankin kassörin
virka olisi sopivin. Siinähän voisi kuntoa näyttää, numeroita osaa käyttää. Ylioppilas, ylioppilas Suomen maan. Vaan kun kuljin kiertäen, virkapaikkaa etsien, näin ei tarvita, vastaus on kaikilla. Kielsivät tuskin tietävänsä, mikä onkaan miehiänsä. Ylioppilas Suomen maan. Suomen markat väheni, taskut niistä tyhjeni, kämpä lennyt tieni vei, auttanut siin mukaan ei. Sielläpä joutui oppimaan, jälkeen kanssaa nukkumaan. Ylioppilas Suomen maan. Kun kirvestä naurattiin se jätkiään, liukkuivat vielä kuin käkätaskut, illalla sai ulos maksut. Ylioppilas Suomen maan. Oppilas.